Se on hyvä. Hei Ruusa. Anna olla, se kuuluu koirien juttuihin. Kuuluu. Onko toi alistamista? Se on alistamista. Hei. Hei Reina. Hei Reina. Ja hei Ruusa. Mikä tän nimi oli? Mä en muista. Leo. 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 Joo. Leo se oli. Ne rupes enemmän leikkiä, kun se otettiin pois se. Joo, se kuuluu tää asiaa. Niin, ihan luonnollista. Tiedetä, milloin täällä on toi Ruusa, se heti kotiovelta suunnistaa tänne. Okei. Okay. Joo, tiettynä aikoina. Tuntee ajusta. Niin varmaan. Kyllä. Mulla ei voi ilmoittaa koskaan. Eikö se ollutkin hauskoja juttuja niissä kuvissa on niin laittanut? Voisi kumpa voi muuttaa olla luoksi.